Moi! Tänään lähdetään vähän katsomaan, että miten näitä stroppeja putsataan ja miten niitä niin sanotusti ladataan. Eli mähän olen näitä stroppeja käyttänyt nytten arviolta noin about 3 vuotta. Eli mä tulin itse asiassa yllättävän myöhään tähän bisnekseen ja ylipäätänsä näiden käyttöön mukaan. Mutta nyt tämä on mun ihan päivittäinen työkalu, eli mä käytän useampia kertoja päivässä stroppia. No, täytyy tunnustaa, että mä käytän edelleen hyvin pitkälti tätä nahkapuolta, eli kiiltävää nahkaa. Eli mullahan on myynnissä se softi ja medium nahka. Lopputuloshan niillä on molemmilla ihan sama. Tämä on ehkä se yksi yleinen kysymys, mikä mulle tulee aina, että mikä ne erottaa nämä softin ja mediumin, niin ehdottomasti se suora vastaus on, että se käyttötuntuma siinä, että softi antaa mukavasti vastetta, sä tiedät mitä sä siinä teet, kun se vähän ottaa niin kuin siihen veitsenterään vastaan, mediumi voi tuntua alkuun todellakin liukkaalta, mediumi, se voi kestää pykälää pidempään hyvänä, mutta stroppihan on ihan kulutustuote, eli se kuluu loppuun käytön mukaan, riippuen kuinka hyvin sä käytät sitä. Tällä hyvin mä tarkoitan sitä, että sähän saat tähän viilonjälkiä yllättävän helposti, jos sä veistä heiluttelet hiukankin rivakammin. Tänään on tarkoitus vähän katsoa, että mitenkä sitten näitä pastoja levitetään ja putsataan. Mä aloitin näissä pastatuuhuissa vasta itse asiassa tosi myöhään, eli noin vuosi sitten, kun mä sain tämän Luxorin tavaran toimittajaksi. Mä oon itse asiassa siitä saakka vähän niin kuin ollut niin kuin novisi, joka on ollut niin kuin oppimisuralla ja katsonut, että mitenkä tämä homma toimii, mihinkä sitä pastaa kannattaa levittää ja miten niitä ylipäätänsä sieltä putsataan pois. No täytyy tunnustaa, että mä en ole sitä putsaamista paljonkaan tehnyt, sillä mulla näitä stroppeja riittää, eli mä otan aina uuden puhtaan laudan ja lähden siitä liikkeelle. Olihan tämäkin taito opeteltava, sillä mä olen joutunut tämän levittämisen opettelemaan, niin samalla sitten on hyvä katsoa, että miten se sitä putsataan pois. Yksi mielenkiintoinen seikka tässä on. Eli ihan niin kuin kuten hiomakivissä, niin stropeissakin on paljon eri käyttötapoja, työskentelytapoja, käytäntöjä. Ja varsinaisesti ei siellä nyt ole niitä ihan täysin hurjasti vääriä tapoja julkisesti tiedossa. Eli nyt semmoinen disclaimer tähän, että tavat, mitä mä esitän, on minun itselleni hyviksi oppimia käytäntöjä ja varmasti löytyy monia muitakin tapoja. Mutta mä tulen kyllä nostamaan lippua ylös sellaisten asioiden kohdalla, missä mä olen huomannut, että asiakkaat menee niin sanotusti metsään. Minä käytän näitä 2 pastaa kaikista eniten, eli juuri punaista ja vihreitä. Eli tämä punainen on mulle niinku älyttömän hyvä pasta juuri esimerkiksi puukon kyljen kiilotuksessa. Se antaa sen 2500-3000 karkeudeksi ja toimii älyttömän hyvin siinä. Ja sitten ainakin aikaisemmin se kaikista eniten myyty on sitten tämä vihreä pasta, joka vähän tietolähteestä riippuen antaa 6000-8000. Ja tässähän nyt on sitten se jännä juttu, että valmistajien välillä juuri tässä vihreässä värissä on kaikista eniten heittoa. Värihän ei indikoi eri valmistajien välillä sitä, että mikä se karkeus on, mutta sanoisinko, että aika lailla vallitsevaksi tavaksi on tullut, että tämä vihreä pyörii siinä 6000-8000 välissä. Mutta sitten valmistustavoissa on sellaista, että joillakin valmistajilla se voi se vihreä pala heitellä älyttömänkin paljon eri patukoiden välillä. Eli sinällään kannattaa siihen varautua. Mutta Luxor, laatutoimittaja, niin siinä se on hyvinkin tasalaatuista se tavara, että näiden putkeloiden välillä ei oikeastaan ole mitään eroa. Yksi semmoinen tärkeä pointti, jonka mä nostan heti esille, on se, että moni asiakas on hiukan ymmärtänyt väärin tämän pastan käytön, eli he sotkevat keskenään, että laittavat punaista ja sitten laittavat siihen päälle vihreätä, eli ei missään tapauksessa. Ethän sä hiomakiviäkään niitä mutusia kaada siihen hienommalle hiomakivelle, eli karkeuksia ei missään tapauksessa saa sekoittaa. Eli mielellään punaiselle pastalle oma stroppi ja vihreälle pastalle oma stroppi. Sitten yksi semmoinen mielenkiintoinen, joka on noussut myös asiakaskysymyksissä vastaan, on kuinka paljon sitä voidaan sitä stroppia käyttää sillä samalla pasta-annoksella. Eli missään tapauksessa, kun sä levität ja lataat sitä
sun stroppia, vaikka niin kuin tässä tapauksessa punaisella pastalla, niin se ei ole mikään kertakäyttötuote. Eli sä voit käyttää kymmeniä, kymmeniä ja kymmeniä kertoja niin kauan kuin se sinusta tuntuu, että sen teho siinä toimii. Ja tämä sääntö nyt pätee ehdottomasti nyt tähän vihreiseen ja punaiseen pastaan. Silloin kun mennään sinne niin kuin vielä hienompiin, reippaasti hienompiin tuotteisiin, siellä astuu puhtaus numero ykköseksi. Siellä pitääkin olla sitten tosi tarkkana, että mitenkä sä toimit. Mutta tänään ei käydä sitä puolta läpi, vaan katsotaan tätä mun hienoa punaista stroppia. Eli tämä on ehkä mun parhaiten onnistunut levitys, minkä mä oon koskaan tehnyt tähän niin kuin punaisella pastalla. Ja tämä on tehty ilman mitään poppaskonsteja. Ihan puhtaasti huoneen lämmössä, punaista pastaa käsin levittäen, ei lisälämpöä, ei mitään öljyjä, ei mitään vastaavaa niin kuin leikkimistä, mitä tuolta löytyy sitten netin syövereistä, kun lähdet sitä tutkimaan. Ja mä käytän, kun mä lisään tähän punaista pastaa, mä voin käyttää sitä kymmeniä kertoja. Ja siinä vaiheessa, kun musta tuntuu, että ei enää niin sanotusti toimi, mä lisään siihen uuden kerroksen kevyesti. Ja se on kaikista tärkeintä. Lisätään vain ohuita kerroksia. Jos sä lisäät kerralla alkuun paksun kerroksen, se voi lähteä semmoisena laikkuina pois suoraan sitä ensimmäisellä käyttökerralla. Eli tärkeintä on oikeastaan se pohjustus, että sä saat sen tarttumaan hyvin siihen kiinni. No mutta, vaikka tää onkin mulla älyttömän hyvässä kunnossa, niin tää voisikin olla se hyvä kappale, että millä mä treenaan. Että kuinka se tästä lähtee nyt sitten pois? Kuinka se stropin puhdistus tehdään? Mä tykkäisin sanoa tähän, että on se helppo tapa ja sitten on se vähän sotkuisempi tapa. Ja jostain tuntuu, mä en tiedä mistä se on mahtanut syntyä, niin tämä sotkuisempi tapa tuntuu olevan niin kuin semmoinen yleisesti tuolla näkyvä keskusteluissa esille nouseva, tai tuntuuko se vain jotenkin musta, että sitä enemmän mainostetaan. Eli se sotkunen tapa on tosiaan, että tehdään se puhdistus oliiviöljyn avulla. No, mä oon tietysti kaveri, joka aina vähän väittää vastaan tämmöisessä tilanteessa, niin oliiviöljy. No minkä hiton takia oliiviöljy? En mä nyt halua meikäläisen hyvää luomu-oliiviöljyä siihen hyödyntää, niin yhtä lailla voisin kuvitella, että ihan perus rypsiöljy siinä toimisi. Tämä nyt on tämmöinen heitto, en tunne kemiaa tältä osastolta, että olisiko oliiviöljyssä joku ainesosa, joka paremmin sen putsaamisen hoitaa. Sehän selviää, kun testataan. Mutta se ehdottomasti siistimpi tapa on ihan, että skrabataan se siitä pois. Stropin puhdistaminen onnistuu kaikista helpoiten jollain teräväkulmaisella esineellä. Mulla on tässä nyt sikli, joka on ihan tarkoitettu tämmöistä hommaa varten. Se onnistuu ihan yhtä hyvin pitkäteräisellä puukolla, kunhan et lähde sillä vuolemaan sitä stroppia. Mun mielestä siinä toimii mikä tahansa kestävä esine, jossa on 90 asteen kulma tai terävämpi. Sikli on terotettu ja siihen on tehty koukkus. Tähän käytettiin näin, että se vähän niin kuin jännitetään tähän kulmaan, mutta nyt mä en ole sitä koukkua tähän tehnyt, eli mä vaan huolehdin, että mulla on kulmat terävänä ja sit mä vaan lähden tästä ottamaan. Ja tää on niin kuin käytännössä tossa. Ei kesti mitä 5 sekuntia, eli ei ollut kovinkaan iso homma verrattuna siihen sotkuun, minkä pian näette, kun mä rupean sitä tekemään. Eli mä oon kaapinut pintakerroksen pois, ja nyt tää nahan kääntöpuoli, mihin tää oli tää pasta kiinnitetty, niin näkyy tässä. Ja no joku voisi sanoa, että eihän tää vielä ole puhdas, mutta näissä hommissa tää taso riittää vallan mainiosti. Mulla on sitten ollut tapana monesti vielä, että mä käyn sen pinnan läpi hiekkapaperilla. Eli tästä kun nyt sitten vielä putsaa ton, niin tää on ihan timangisen hyvä tää pinta. Ja nyt sitten vaan uutta kerrosta levittää. No niin, mutta pitäähän se nyt sitten näyttää, että miten tää sotkusempi ja niin sanotusti ei-toivottu tapa sitten toteutetaan. Eli tästä on nyt katsonut itse muutamia videoita, ja nyt taas disclaimeri, mä en ole eläissäni tätä kokeillut. Tämä on tasannut ensimmäinen kerta, ja väitän, että myös viimeinen kerta. Eli nyt ei ole oliiviöljy käytössä, vaan otin kotoa jääkaapista nyt ihan perus rypsiöljyn, niin katsotaan,
mitä tapahtuu. Mä huomasin, kun mä katsoin yhtä videota, siinä kaveri suihkutteli spraypullosta tämmöistä sprayoliiviöljyä. Loppujen lopuksi hän joutui siihen lisäämään enemmän ja enemmän, eli se oli operaatio. Sehän kesti yllättävän pitkään se operaatio. Oha, nyt meni tonkin verran, eli vähän meni nyt liikaa jopa. Mutta niin, tässä hän joutui sitten lähteä niin kuin pesemään sitä siitä pois. Ja tässä huomataan, että joo, kyllähän sitä lähtee tähän paperiin. Mutta se operaatio kesti aivan tuhottoman pitkään, mikä hänellä oli. Ja vastapainona sitten se on ikävän likaisen näköinen, märkä. En mä siihen halua lähteä mitään levittämään enää sen jälkeen. Mutta tämä oli itse asiassa mun testin nytten lyhyt osuus, eli mä en tota nyt lähde edes viemään loppuun, sillä mä saan nyt nopeammin sen tästä. Ettei tää vaan sotku tässä nyt paheni. Eli mä oon nytten loppujen lopuksi itsekin ollut yllättynyt, kun mä tätä hommaa tässä lähtenyt opettelemaan, että kuinka nopeeta se puhdistaminen ja lataaminen on. Että ei kannata lähteä nyt tekemään tästä mitään rakettitiedettä, niin kuin mä oon huomannut, että toiset tekee, että tuntitolkulla lähdetään niin kuin putsaamaan sitä ja toinen tuntitolkulla lataamaan. Sä pystyt tekemään tämän operaation niin kuin 5 minuutissa kokonaan. Ja pointsit tämmöiselle sikille, että näitä löytyy rautakaupoista ja motoneteista ynnä muista paikoista. Ja ei maksa kuin muutamia euroja. Ja on älyttömän hyvä työkalu juuri tämmöiseen hommaan. Mutta yhtä lailla pärjäät siinä jollain muulla terväkulmaisella, riittävän kovalla esineellä, kuten esimerkiksi puukolla. Okei, ja sitten lähdetään katsoa, että kuinka se lataaminen onnistuu. Ja eli se perustyylihän on luonnollisesti, että levitetään ihan suoraan tätä tavaraa tuohon pintaan. Eli kerros kerrokseltaan, eli sä laitat esimerkiksi 1 kerroksen siihen kevyesti, rupeat käyttämään, sen jälkeen lisää toisen, kolmannen, ja sä päädyt semmoiseen mukavaan tasaiseen mustaan pintaan, joka toimii ihan timangisen hyvin. Mutta mäpäs levitän nytten ensimmäisen kerroksen tästä suoraan, niin sanotusti kylmiltään huonelämmössä tähän, ja sen jälkeen lähdetään katsomaan niitä niksejä, millä sitä voi lähteä sitä parantamaan. Eli levittäminen tapahtuu mun tapauksessa näin. Ja senhän ei tarvitse olla tasaisesti joka paikassa reunasta reunaa, eli sähän liikutat veistä siinä epäsymmetrisesti, niin sehän riittää. Tätähän voi lähteä tästä niin kuin tasoittaa ihan kylmiltä, mutta sitten semmoinen tärkeä vinkki. Tämä on karkeeta, eli siinä vaiheessa kun sä lähdet tätä lämmittää ja mahdollisesti levittämään sormella, niin iho menee kyllä helposti rikki. Eli kannattaa käyttää kumihanskaa tai jotain muuta, sanotaan kumista käsinettä siinä. Ja varsinkin kun lähdet lämmittämään, se pasta on pirun kuumaa. Olen polttanut sormeni, eli tiedän mistä puhun. Eli mulla on yleensä käytössä, mä käytän tuolla verstaan puolella, niin viiltosuojahanskoja, tässä on tämmöinen kumipinta, niin tämä on toiminut ihan näppärästi. Ja yhtä lailla voi käyttää niin kuin, tämmöisiä ohkaisia kertokäyttökumihanskoja. Nämä toimii ihan yhtä hyvin, että se kestää kyllä sen pienen hetken, mitä sä siinä niin kuin tasaat. Mutta mulle tämä olisi ihan riittävä jo tässä vaiheessa. Mutta mä oon sitten huomannut, että tämä on huomattavasti helpompaa ja parempaa, kun sä tämän lämmität ja vedät siihen vielä toisen kerroksen päälle. Mä en sano, että vedät sen tulikuumaksi, vaan lämmität, niin silloin se helposti auttaa siinä levittämisessä. Okei, lämmitetään hiukan tuota pintaa nyt tällä. Eli mullahan on kuuma ilma puhallin, mutta tässä vaiheessa toimisi kyllä mikä tahansa hiusten kuivaaja esimerkiksi. Eli tarkoitushan on vaan lämmittää kevyesti tuota pintaa, jotta sä saat sen pikkusen paremmin sinä leviämään. Eli se ei näillä lämmöillä nyt merkittävästi tässä nyt lähde niin kuin
kuumenemaan. Huomataan, että tuossa väri vaihtuu, se meni tuommoiseksi vähän vaaleammaksi. Eli idea mulla nyt on tässä, että kun mä tämän lämmitän, mä pystyn tasaamaan sitä helpommin ja lisäämään siihen toista kerrosta. Eli tästä huomataan nyt, että se heti leviää. Se meni tasaisemmin tuohon pintaan. Ja mä voisin nyt laittaa toisen kerroksen tähän jo saman tien. No mikä ton lämmityksen ideologia tässä on, kun se tehdään kevyesti? Se tarttuu paremmin tuohon nahkaan kiinni. Se on se koko homman ydin. Että kun sä hierot sen siihen lämpöisenä siihen pintaan, sä teet niin sanotusti pohjustat sen niin kuin pohjan, jolloin sä pystyt rakentamaan siihen niitä pintakerroksia paremmin, jotta ne ei lähde irti. Mä muistan alkuvaiheessa, kun mä treenasin, niin mä sain semmoisia laikkuja oikein irti, kun mä lähdin stroppaamaan. Se oli merkki ihan puhtaasti siitä, että se ei ollut tarttunut kiinni siihen pohjaan. Tässä kivasti näkee suoraan tuosta, että se väri vaihtuu tavallaan, niin silloin se toimii oikein. Nyt tässä on 2 ohutta kerrosta tavaraa. Ja nyt kun se tästä kuivuu takaisin huoneen lämpöön, tämä on täysin käyttövalmis. Eli 2 ohutta kerrosta. Ja toimii älyttömän hyvin ja tosi simppeli tehdä. Niin kuin mä sanoin, että koko operaatio menee helposti alle 5 minuuttiin. Eli ei puhuta mistään massiivisesta urakasta, kun tyyli löytää. Kuuma ilman puhallintahan voidaan käyttää ihan myös kun pastan sulattamiseen juoksevaksi. Eli kun löytää se oikein sopivan lämpötilan, sehän lähtee tästä näin suikuttamalla niin kuin sulamaan tohon. Silloin sä saat siihen paksun kerroksen. Sen pieni vaikeus on sitten siinä, että sä saat sen järkevän tasaiseksi. Eli silloin tulee todellakin nämä niin kuin paksummat kumihanskat niin kuin hyödynnettäväksi, koska sehän on siis tulikuumaa, taitaa lämpötila olla niin kuin reippaasti yli 100 astetta tällä aineksella. Ja sen saaminen tasaiseksi on haasteellista. Sä voit joutua sitä uudelleen lämmittää useampaan kertaan, että sä saat sen hyvin tasaiseksi. Mutta sitten semmoinen jännä vinkki. Eli se onnistuu myös siitä, että jos sinne jää niin kuin jonkinlaisia painaumia, pienet painaumathan ei haittaa yhtään mitään, mutta sitten isommat alueet jo niin kuin haittaa sitä tehokkuutta siinä, niin sä voit aina sitten myös esimerkiksi, kun se on kuivunut, niin hiomapaperilla, hiekkapaperilla vetää sitä sileämmäksi ja ottaa kerroksen pois ja sen jälkeen lämmittää pinnan uudelleen ja vetää sitä jollain tasaisella sitä, niin se voi helpottaa tätä tilannetta. Mutta mä en välttämättä nyt suosittele sen paksun kerroksen laittamista. Mä en ole löytänyt siihen oikeastaan mitään benefittiä tässä hommassa. Eli mulla tää on toiminut älyttömän hyvin. Ja nyt huomaa, että mähän käytän koko ajan tätä nahan kääntöpuolta. Mä en ole laittanut mitään niin kuin tänne toiselle puolelle. Se on vaan meikäläisen preferenssi ja mä oon huomannut, että se toimii varsinkin tällä punaisella ja vihreällä tosi hyvin. Vähän riippuen ton nukan karkeusasteesta, mikä tuolla nahan kääntöpuolella on. Että kaikki hienommat tavarat joudutaan laittaa kyllä sitten tuonne nahkapuolelle. No sitten on ehkä se yksi eniten väärinkäsityksiä aiheuttanut terminologinen asia. Eli todellakin puhutaan nytten siis sanankäänteistä englanninkielestä suomeen, ja ei välttämättä niin kuin ymmärretä, mitä tarkoitetaan tietyillä asioilla. Eli moni törmää pastan levityksessä asiaan, että siinä käytetään öljyä. No, se on tietyllä tavalla joo totta. No mikä sen öljyn alkuperäinen tarkoitus on ollut, niin tarkoitushan on niin sanotusti eheyttää ja elvyttää sitä nahkaa, eli valmistella sitä nahkaa sen pastan kiinnittämistä varten. Tämä on ollut sitten se, niin kuin se oikea asia, mihinkä sitä on tarkoitettu käyttää. Ei mihinkään pastan levitykseen, vaan pohjustamiseen. Eli sä voit ihan hyvin laittaa sitä öljyä tähän pintaan, levittää, antaa vaikuttaa siinä sen puoli tuntia karkeasti, tämän jostain luin, jolloin se imeytyy tavallaan siihen nahan pintaan ja sen jälkeen lähtee niin kuin levittämään siihen vasta pastaa.
parantaa tarttuvuutta, kestävyyttä ja näin eteenpäin. Mutta sitten tullaan siihen aiheeseen, mitä öljyä laitetaan. Nyt ei todellakaan puhuta mistään mobiilista. Eli kun tätä lähdet googlaamaan, niin sä törmäät termiin mineraaliöljy. No mitä se mineraaliöljy on? Eli se ei todellakaan ole mitään fossiilista tuotetta, vaan ihan ympäristöystävällistä kamaa, nimittäin parafiiniöljy. Ja tätä löytyy nyt käytännössä joka kaupasta Suomessakin. Eli parafiiniöljyllä voit käsitellä nahan pintaa, jos näin koet hyväksi. Mä en ole kokenut siitä mitään benefittiä. Toisaalta mä nyt on tehnyt tätä vaan vuoden verran, että varmaan moni on jo kerinyt tämänkin koklaamaan. Sä voit myös hyödyntää parafiiniöljyä sen pastan levittämisessä. Eli kun sä oot siihen kerroksen laittanut, sä voit laittaa tilkan öljyä siihen pintaan ja sitten samalla tavalla sormella, niin kuin mä tuossa äsken lämmintä pastaa levitin, niin voit levitellä siihen pintaan. Tässä on sitten kaksi seurakuntaa. Toiset sanoo ehdoton ei, että se muuttaa tavallaan sen pastan ominaisuuksia. Joo, voi pitää tietyllä tasolla paikkansa, mutta en mä nyt näe sitä itse ainakaan mitään haittaa, etteikö sitä voisi kokeilla. Eli ihan vapaasti voitte lähteä levittelemään parafiiniöljyllä, öljyn avulla pastoja, jos koette, että se on toimiva ratkaisu. Mutta jättäkää ne fossiiliset öljyt tästä niin sanotusti pois. Ne ei kuulu tähän ollenkaan, eli se on niin puhtaasti virheellistä tietoa. Eli mä en nyt rupea tätä öljyshouta tässä nyt näyttämään, koska mun mielestä se ei ole tapa, millä tätä tehdään. Eli mä tykkään enemmänkin tällä lämmittämisellä, koska monesta taloudesta löytyy se hiusten kuivain tai kuuma ilmapuhalin, ja se onnistuu ihan näpsäkästi sillä. Tai sitten laitat uuniin 100 astetta, ja se on siinä ne lämmöt hoidettu. Eli joka taloudesta löytyy työkalut tähän hommaan. Yhteenvetona tähän loppuun voisi sanoa, että stroppaus ja pastan käyttö on älyttömän helppoa. Putsaaminen ja lataaminen on todella nopea prosessi. Sen voi tehdä monella tavalla, mutta ihan turhaan teet sitä rakettitiedettä, eli tämän pystyy niin sanotusti yksinkertaistaa todella pitkälle. Ja mähän kävin läpi oikeastaan tämän punaisen ja vihreän pastan osuuden. Silloin kun mennään sinne näihin esimerkiksi Luxorin keltaisiin valkoisiin pastoihin, niin silloin astuu moni niin kuin puhtaussääntö mukaan näihin kuvioihin, ja asiat kannattaa ihan oikeasti miettiä, että sä et turhaa siirrä mitään leivänmurusta lähtien siihen pintaan, koska silloin se ei todellakaan onnistu se kiilotus. No niin, jatketaan tästä tätä lauantaipäivää. Morjes!